Menestysmusikaali Kinky Boots valloittaa Tampereen syksyllä 2020. Vuosituhannen menestynein musikaali Suomessa potkii nyt kovempaa kuin koskaan. Henkeä salpaava esiintyjäkaarti tuo tämän ennakkoasenteita murtavan tarinan Tampereen Työväenteatterin suurelle näyttämölle. Helsingissä liput loppuivat kesken, joten nyt on sinun mahdollisuutesi nähdä tämä kaikkien rakastama esitys. Tampereen Työväenteatteri ylpeänä esittää Kinky Boots. Liput ja lisätiedot Tampereen Työväenteatterin nettisivuilta.